on kaikki mun pelijutut. Nyt mä en höökkää. Anteeksi, kun tosta kamerasta loppuakku. Mä teen nyt uuden pelivideon. Joten missä täältä mennään niinku pois. Rikotaan oma maalikki. Ei kun otetaan kaikki kamat pois, niin saa rakentaa uudestaan. Tässä tietenkin isoin talo, kun kaikki tietää. Tää on näyttö. Hyvä. Tämmönen. Joo. Missä se on? Missä se on? En mä näe sitä. No. Eikä. No tämmönen. Tämä. Sitten täällä laitoin tämän laittamaan. Tämä. Ja kaikkialla. Sain tämäkin, niin se on niin wow. Tämä. Se on niin keskitä. Näytän jokana, että mitä paljon tekee damagea. Niin. Sitten tää tekee... Sitten näytän muuritkin, kuinka kestäviä ne on. Tää tekee näin paljon damagea. Per sekunti. Sitten muurit, miten vahvoja. Noin vahvoja. Täydet. Kuinka vahvoja nämä on? Nämä on ihan hyviä. Oho, täydet. Tämä tekee noin paljon. Aina korjaamaan. Tämmönen. Näytäpä niitä sun hyökkäyksiä, minkälaisia sä oot hyökännyt. Joo. Sitten... Ja anteeksi, kun mä puhun täällä vähän, kun mä yritetään meidän eka video, niin me yritetään vähän ohjastaa tätä. Missä oli mun hyökkäykset? Siellä mun hyökkäys. Eka. Tää oli se, mihin sun oli hyökätty. Eli ei tätä mun pikkuleveltä jäädä tästä pelistä paljon mitään. Vaikka se on pelannut, se on 88 levuna. Tämmösiä. Täällä ei oo mun hyökkäyksiä ainakaan. No tonne eka. Näytäpä nyt sun klääni. Ja kirjoittakaa kommenteissa, mitä tykkäätte tästä sarjasta ja muutenkin meidän videoista. Vaikka mä oonkin lähinnä kuvaaja. Otan nyt.